Jolloin tässä. Minä kysyn. Ymmärtämättä. Mitä? No onko tämä nyt sitten paljon? Jaa. Täytyy antaa muistutus Niemiselle, että hän on jättänyt seipään pellolle. Mutta hän hoitaa uskollisesti minun veneeni. Katiskan, sulahan on seiväs. Se johtuu tietysti siitä, etteivät kalat pääse ulos, mutta miten ne pääsevät sisään? Minä taisin tehdä virheen, kun pyysin puutarhuria toimimaan kalastajanakin. Lähdetään jo pois, Martti. Minä olen pyytänyt lemmikkiä lämmittämään lepaan vanhan kartanon savusauna, jonka mittasuhteita ja löylyä on kehunut Helsingin yliopiston kansantieteen professorikin. Minä pidän tappiona sitä, että en ole syntynyt sen saunan lauteilla. Minua synnytettiin hienossa kamarissa ja tohtori von Bunsdorf Tampereelta tuli mokomaan toimitusta valvomaan.